Lapsena olemme olleet rauhallisia ja hyväkäytyksisiä ja, ja ahkeria, blondeja. <laughs> Me oltiin kaikki ainakin ihan täysin vitivalkoisia, niin valkoiset tukat. Varsinkin kesäisin, kun aurinko meidän hiukset. Joo, mä just tein tota, he, hyttisen hetalle siis tonne Rytmi-lehteen sellaisen että piti käydä vanhoja valokuvia läpi ja siinä yhteydessä me jotain kyseli mutsilta että minkälaisia me oltiin, niin mun yksi juttu, mitä ei tullut, niin oli just tämä, niin mitä me Jonne on ollut, siis meidän mutsi on ehkä maailman peda pedantein ihminen siinä, että et, et mitä on, ei ole ikinä vanhaa juttua jääkaapissa ja muuta kaikkea. Jonne oli silti sellainen, että joka kerta, kun se mitä tahansa haki jääkaapissa, se katsoi aina päivämäärät ennen. Yhä. ja yhä edelleen, jos on mennyt viimeinen käyttöpäivä, niin kyllä mulla tekee tiukkaa vetää. Se, kyllä mä ehkä nykyään vähän haistelen, että kyllä ei se ole niin, niin, nuukaa. Niin, niin, Onko se tuolle fobialle joku nimi, oletko sä tutkinut tätä? Sen nimi on, ö, tota, sen, joo, sille itse asiassa on semmoinen nimitys kuin, että ö, välitän terveydestäni. <tos> <tos> joo, ei, mutta siis toi, to on kun me ollaan sille periaatteessa, just kun yrittää miettiä, että mitä eroa ja mitä, kun me ollaan kuitenkin periaatteessa kaikki sama, tosi samanlaisia ollut, niin ehkä jos Mikon kanssa me ollaan oltu enemmän sellaisia, rämäpäitä, ja jonne on tuo kuvaa ehkä tavallaan jonneen sellaista tiettyä varovaista luonnetta. Niin mä kyllä ehkä sanoisin tähän väliin, että toi, on ehkä, toi aikakausi on ollut joskus vasta yläaste iässä. Kyllä mä niinku ihan niinku natiaisena on ollut ihan yhtä rämäpää. Et kyllä, tota noin, niin kyllä mullakin ne kipsit on ollut, ja kyllä mä oikeasti silloin, silloin mä en ole niinku pelännyt hirveästi mitään. Et se, on, se, on, tullut vasta sit joskus myöhemmin sellainen niinku varovaisuus, niin siis tarinahan kertoo, että Jonne oppi uimaan niin, että se oli kattelu, oltiin siis tota, mä en muista missä, varmaan meidän landella siis hypittiin aina sellaisesta ponnahduslaudalta tota niin, uimaan minä ja Mikko ollaan kuitenkin silleen, tai mä oon seitsemän vuotta, Mikko on viisi vuotta Jonne ja vanhempi, eli jonne on ollut kolme tai neljä, se oli aina kellukkeet ja me tietysti siinä vaiheessa me hypittiin ja tehtiin vaikka mitä, Jonni tuli aina messiin, että se oli vain kerran unohtanut ne kellukkeet. Ja se aina hyppi niin meidän mukana perässä. Ja sitten kun se oli unohtanut ne kellukkeet, niin oli pakko oppia uimaan. Ja, ja näin tämä ainakin meidän perheestä tämä tarina kertoo. Ja itse sama, sama, sama tota, tarinaan viitaten, niin, tuota noin, niin käytiin aika paljon Pirkkolassa uimassa. Mä asuttiin Haagassa, niin Pirkkola uimahallissa. Niin mä oon kuulemma siellä kolmevuotiaana ne samaiset kellukkeet kädessä kävellyt kolme metrin laudalle Koko halli on mennyt ihan hiljaiseksi, kun siellä on kolmevuotias skidi. Sitten mä oon tullut sieltä alas ne tota, kädessä. Ja, ja sitten tota, sit ilmeisesti pelästynyt sen verran kuitenkin, että et jengi oli ollut ihan fiiliksi, kaikki oli taputtanut. Sitten mä oon silleen, että no helvetti, vedetään uusiksi. Mutta sitten ei ollut enää pokkaa vetää uusiksi. Että sen verran niin se oli järkyttävä kokemus kuitenkin se tiputus sieltä. Mutta. Joo, Mikko on ollut siis vuoden sisällä eka äh, uh, olkapääsijoiltaan, sitten selkäpaskana, siis sille sellainen joku, me, mikä se nyt oli, mutta viikon silleen, että se ei pysty nousemaan sitten kylkiluut murtunut ja nyt <laughs> jalka murtunut. luulen, että mulla on säpinää. Maukka perusjat. Maukka säpinää. Mä luulen, että mulla on jotain, jotain, jotain noita Elviksen tai Abban biisejä, mitä meillä himassa kuuntel- kuunneltiin aika paljon. Ihan siis Mutsi ja Faja En osaa sanoa mikä biisi. Sanotaan vaikka Hound jos pitäisi sanoa Elvis. <coughs> no, se on näkynyt varmaan niin kuin ihan kaik, kaikilla tasoilla siis sillä tavalla, että, että kun Mutsi ja Faja on tuota, noin tavannut kuorossa ja niiden vanhemmat on olleet kuorossa, niin aina on tavallaan himassa soinut <coughs> musiikkia, meillä on aina ollut soittimia himassa. Faja on soittanut niin bändissä aikoinaan ja kitaroita ja muita on ollut aina kotona ja, ja piano on ollut aina. Ja kaikki soittimia on ollut aina ja niillä ollaan aina tehty, ihan pienestä pitää niin olla esi esiinnytty perheen sisällä ja sitten tehty kaikki äitienpäivä, isänpäivä, synttäri joulu ja joululahakasetteja. Eli, eli tota. ja just, et, et, kyllä me kaikki ollaan urheiltukin, että ollaan mäkin olen ollut muun muassa, mä olen yrittänyt niin olla uinut vetehisissä ja ollut HJK-veskarina ja käynyt pelaa korista ja muuta. Ja Mikkokin, pelas korista. Pelasit sä korista missä vaiheessa? En mä pelannut korista. Mäkin kävin vähän jossain Futis HK niin jossain niin seuraava kyllä mä, niin mä pelasin enemmän ehkä Lädää. Niin. Mutta ne no, on aina kuitenkin hyytynyt hyvin nopeasti. Ehkä pisimpään on joku koris ollut sille. Mikko varmaan peräsi pari-kolme vuotta korista. Mä pelasin sille Varmaan kaksi vuotta, mutta mulla tuli sit polviin sellainen niin ku, rasitusvamma, että mulla kiellettiin se. Tavallaan se urheilu on niin ku, ollut siinä koko ajan niin ku, vähän messissä, mutta sitten se ei ole ikinä tavallaan, se ei ole vaan sitten lähtenyt ja se varmaan johtuu just siitä, mitä ollaan puhuttu, että et kyllä, kyllä mut siellä Fajan, niin kyllä ne niin kuin halusivat kokeilla kaikkea, mutta niille ei ollut taas sellaista kulttuuria itsellään, että ne niin jaksaisi istua matseissa ja kannustaa siellä. Ja niin kuin sitä niin kuin, että, että kyllä se niin kuin musa on tullut sitten vaan Tämä on ollut tosi monella tavalla erilainen. Me ollaan tietoisesti jo ennen kuin me ruvettiin tekemään tätä levyä, niin pyritty siihen, että yritetään tavallaan moni asia tehdä erilaisella kuin aikaisemmin ihan vaan sen takia, että koska niitä on tosiaan tullut tehtyä näitä levyjä ihan tämän bändin ja muidenkin bändien kanssa aika paljon, niin että saisi siihen se sellaisen freesin tekemisen meiningin. Tämän levyn kohdalla me ollaan oikeastaan pyritty vaihtamaan kaikki, mikä on vaihdettavissa, eli vaihdettu siis ihan niin kuin yhteistyökumppanit. Mikä ei, sinänsä ei välttämättä ajattele, että se vaikuttaa musantekoon, mutta totta kai se, va, se vaikuttaa siihen yleiseen fiilikseen ja ilmapiiriin tekemisen meininkiin. Et jos sulla on uudet yhteistyökumppanit, niin se heti, sulla on heti sellainen uusi fiilis siinä, kun jos sä oot tehnyt samojen tyyppien kanssa, niin siis se tuntuu vähän siltä, että no, näinhän aina menee näiden kanssa. Sitten me ollaan vaihdettu tuottaja. Me ollaan, me ollaan saatu sanotusapua tällä levyllä ää, Laihon Mikolta edellinen levy, melkein kaksi edellistä levyä on ollut pelkästään sille ihan tota noin, niin Mikon pääasiassa, ollut, tai siis bändin sisällä tekstitetty. Ja sitten, mitäs vielä, keksit sä muuta, mitä mä en sanonut? Mm, sanoit se managementin, se tavallaan liittyy sit siihen niinku ryhmään, joka on niinku ton mu niinku musiikin ulkopuolella tekee duunia meidän kanssa, Mut että meillä on manageri, joka on potkinut meitä tosi paljon myös perseelle, just, ehkä ei nyt musiikkiin liittyisi, mutta siinä niin kuin kaikessa muussa, muussa hommassa. Ja, mm. ja siis, siis syntyprosessista vaan sen verran, että toi niin periaatteessa myös se, että miten levy tehtiin, niin siinä on ollut, si, si, nyt ollaan viety tavallaan tappiin ehkä yksi tapa tehdä levyä, ja se tapa on ollut sellainen, että, että kun biisit on tullut joltain biisin tekijältä, No, ne on ollut aika pitkälle vietyjä jo demoja, mutta sen jälkeen ne on ikään kuin työtty, tuotu yhteiselle työpöydälle ja revitty vähän. Se on tietenkin, ei nyt kaikki biistit ole niin kuin samaa kohtaloa kokenut, mutta jotkut on on revitty ihan taas auki ja sitten taas lähestytty silleen meidän kolmen niin näkökannan kannalta siihen. Ja tehty taas niin kuin, sellaisia uusia välivaihe demoja tosi monta, eli niitä on jalostettu mahdollisimman niin kuin, Pitkälle sen näköisiksi, että kaikilla olisi jotain niin kuin sanottavaa niissä biiseissä. Ja se on ollut tietenkin tosi raskas ja, ja aikaa vievä prosessi. Et tälleen me ei olla aikaisemmin tehty. Ja en mä tiedä, onko se ollut hyvä prosessi, mutta tälleen se nyt, niin kuin nyt, nyt tehtiin. Ja lopputulos on kyllä miellyttänyt, mutta se on ollut vaan helvetin raskasta. No se, oli, se oli periaatteessa showcase-matka, niin mutta mut siihen saatiin yhdistettyä siis promoa paikallisissa sellaisissa medioissa, mitä se paikallinen levyyhtiö tai leveli, paikalliset yhteistyökumppanit oli saanut järkättyä tosi hyvin itse asiassa niin kuin sellaista pressiä täysin tuntemattomalle bändille. Se, niin kuin meidän, meidän niin kuin, meille hyviä lehtiä, meille, meille, meille sellaista järkevää pressiä ja sitten, sitten se keikka nyt oli kuitenkin se pääpointti, että se oli showcase, mutta sitten se oli yhdistelmä showcase-keikasta ja sellaisesta keikasta, mihin myytiin sitten ihan lippuja yleisesti eli, ja se oli ihan onnistunut, koska me saatiin sieltä Camdenistä tällainen pieni Jats cafe niminen paikka, niin aika hyvin täyteen porukkaa, eli sitten se ei ollut sellainen koomainen showcase-tilanne, vaan että se oli ihan niin oikea keikka ja samalla sitten ne paikalliset näki, että mitä me ollaan livenä ja sehän on se pääpointti on siinä, että, että jos tehdään rockibändien kanssa hommia, niin, niin, se mitä se on livenä on, niin kuin, en nyt tiedä, onko se ihan, niin kuin, kyllä se nyt varmaan on se tärkein asia, mitä sä sitten niin tavallaan myyt. Et sulla on se levy ja se musa on yksi asia, mutta sitten mikä, mitä se bändi niin kuin on livenä, niin on se, että kyllähän niiden piti tietää, että mitä me ollaan ennen kuin, ne, niin kuin tietää, mitä ne myy ja mitä ne siellä Minkä, kenen kanssa ne tekee duunia. Siis se, oli se, se oli se pointti pähkinänkuoressa siinä. Ja se meni hyvin se reissu, että kaikki oli tosi tyytyväisiä. Se meni ihan yli ne Oli Ne tykkäs tosi paljon siitä, mitä ne näki. Ja me tykättiin niistä. Se vaikutti, että siellä on hyvin hommat hallussa. Että siellä on niin oikeit tyyppejä, jotka niin kuin tajuu meidän musaan. Niin kuin, että mistä meidän musa lähtee. Että siinä on niin silleen hy, hyvä, hyvä fiilis siitä. Ja sitten pikkuhiljaa lähdetään vaan rakentaa sitä, että se on pitkä tie kyllä, ei siinä. Et, niin monta kertaa ollaan sanottu, niin yhdessä yössä ei tapahdu yhtään mitään, vaan se on eri asia, jos on, tavallaan radio ja hittibändi, niin silloin saattaa tapahtua sille näin jutut. Mutta meidän kaltaisella jutulla niin rakennetaan pitkään pitkään sen pohja. pohjaa. Sitten ehkä jossain vaiheessa napsahtaa, jos tulee joku hitti tai jotain muuta. on enemmän sellaista pohjaduunia vielä kaikki. Mä koen, että et, et kyllä meillä on aina ollut silleen, että se, että sulla on rinta rottingilla niin se tarkoittaa, että sun pitää uskoa siihen, mitä sä teet. Mm. Kyllä me ollaan aina uskottu siihen, mitä me tehdään. Nyt ehkä silleen, en mä tiedä, olisiko tossa levyssä silleen jonkinnäköinen niin kuin muutos tapahtunut siinä, että et ehkä sitä uskoo vielä enemmän siihen, että toi on oikeasti siinä samalla tasolla. Ellei niin kuin, niin kuin oikeasti niin kuin paremmalla tasolla kuin ulkomailla. Niin suurimmalla osalla. Tämä nyt ei ole mitään niin henkseleiden paukuttamista, mutta ehkä se, jos, jos sä niin näet sen tolleen, niin se voi olla silleen, että, että ei ainakaan, niin kuin, ei ole mitään niin kuin tarvetta pyydellä anteeksi. Mutta ei, ei tässä nyt mitenkään, niin kuin, jos on semmoinen kuva, että, että tässä on niin kuin, rotsit auki täällä täällä, et että me, et meistä tulee maailman isoin bändi, niin se on niinku ehkä vähän väärä kuva, koska tässä on kuskin aika rea, realismi. On niinku, tässä on tehty kuski 20 vuotta tätä hommaa ja nähty seurattu kaveribändien ulkomaan, ulkomaan meininkiä. Ja just kuten Kiia sanoi, että et varsinkin tämmöisellä niin ei, niinku, ei asiat ei tapahdu yhdessä yössä eikä edes yhdessä yhden levyn aikana, eikä edes välttämättä kahden levyn aikana, vaan se on tosi pitkäjänteistä työtä, mitä tässä tehdään. Mutta totta kai, kyllä, kyllä mulla on ihan täysi luotto, että ei toi niinku kalpene siellä niin muiden levyjen rinnalla todellakaan. Niin, siinä on ehkä sellainen... Niin kuin, um, että tavallaan ehkä siitä tulee myös sellainen itseluottamus, että, että on saatu sitä jengiä. Että kyllähän se, niin kuin, vaikka sä itse uskot omaa juttuus kuinka paljon, ja tavallaan niinku ei löydy sitä jengiä mistään, joka niinku niin kuin, et hyvää musa, mutta eihän tätä nyt voi myydä. Kun meidän, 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 musa on tavallaan se leimallisesti, jos ajattelee sellaisia, niin kun, et mikä tekee siitä ehkä ihmisille hankalasti niin lähestyttävää. Sitä on vähän vaikea lokeroida. sitten jos sitä lokeroidaan, käytetään tällaista, että se on proge tai sitten että se on niin kun, jotain niin ja muuta. Ja ehkä se on vähän suivaannuttanut ja siitä me ollaan pyritty nyt esimerkiksi tältä levyltä tietoisesti just sillä, että ollaan pyritty tekemään koko visuaalinen ilme sille, että siinä ei ole mitään sellaista niin kuin ummehtunutta 70-luvun juttua, koska emme koeta, että me ollaan mikään retrobändi. Ja, mm. ja myöskin sit se, että, että sit kun sä saat niin kuin yhteistyökumppaneita, jotka selkeästi niin kuin uskoo siihen juttuun sun kanssa, niin totta kai se luo heti sellaista, että, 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 että niin kuin myös itselle sellaista niin kuin tietyllä tavalla sellaista, kyllähän sitä ihmismieli on sellainen, että se niin kuin vetää vähän ylös alas. Ja olen ymmärtänyt, että aika usein taiteilijoilla ja muillakin niin kuin se on silleen, että sä uskot itseäsi kyllä niin ihan kympillä, mutta sitten sulla on myös niitä sellaisia mustia pisteitä, että tota on ihan paskaa, että, että, ei se ole ihme, että ei kukaan muu tätä halua. Niin tavallaan se tasoittaa sitä, että kun siinä on niin kuin jengi, jotka niin kuin koko ajan on meidän ympärillä, jotka sanoo, että eikö teillä ole hyvä juttu, tämä on niin kuin kaikki uskoo siihen, kaikki tekee duunin sen saman, niin se tavallaan vakuuttaa myös bändiä, että no niin, kyllä me ollaan aina oltu oikeassa, mutta meillä on vaan ollut tavallaan vähän väärät yhteistyökumppanit, tai sitten, että, et ei ole vielä ollut jotenkin niin kuin se oikea aika ja näin, että, että kyllä, se, kyllä se varmasti niin kuin säteilee. Ja sitten, että on päässyt tekemään joku niin kuin, Salo, Jari Salo, joka tuota tuotti, joka on myös niin tosissaan kaikkien meidän arvostama tyyppi, että sekin otti tämän jutun niin silleen omakseen, että sellaisia tyyppejä, joita niin kuin arvostaa, jotka tekee duunin samanlaisella niin tavalla fanaattisella intensiteetillä tai sellaisella, niin on saatu tähän juttuun mukaan, niin kyllä se luo sellaista ilmapiiriä, että vittu, että, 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 että se on niin kuin ajan kysymys, että koska ja tavallaan se on enemmän vain käytännön kysymys, että, miten me löydetään se jengi, joka meistä dikkaa, et sitä on tuolla, mutta se on ihan päivänselvää, että maailma on Zilliardi, helvetin hyvää bändiä, että tarjonta on aivan mielipuolista. Niin siellä joutuu tavallaan tosiaan niin tekemään duunia, että, et löytää sen tavallaan jotenkin sen kulman, miten tavallaan päästä jotenkin sinne tota, ihmisten levylautasille tai, tai niin sellaiseen tietoisuuteen, niin se on mielettömän niin kuin kova kilpailu, ja siihen tavallaan jos se, että on yhteistyökumppanit, jotka... Se, sit silloin se vaatii myös rahaa ja ihmisten työpanosta, Et se ei tapahdu sillä jotenkin niin kuin tosta vaan. Niin se on, se on ehkä sellainen, mikä tämän levyn kohdalla selkeästi on värittänyt tätä, niin kuin, ei ehkä levyn niin kuin musan tekemisprosessia, mutta sitten kun tavallaan tos jossain vaiheessa saatiin tosiaan niin kuin toi diiliasia, ja nämä yhteistyökumppanit saatiin silleen, saatiin manageria, ja saatiin se diili neuvoteltu ja niin edelleen. Ja, niin sitten se ikään kuin on varmaan jollain tavalla heijastuu sitten. Mutta samaan aikaan pitää tosiaan sanoa, että se tuntuu kyllä kuitenkin aika niin silleen, aina se tuntuu pikkasen kornilta ruveta paukuttelemaan tai ulkomaan sille että kun se on sellainen, mitä tuntuu, että Suomessa ei pelkästään musas, vaan aina on se kuin, niin että Tietenkin suomalaisilla ja suomalaisen lehdistöllä ja kaikilla niin tuntuu aina se, että se, että, että, että se on jotenkin niin ihmeellistä, että siinä on jotain, että joku lähtee täältä ulospäin, että siinä on jotain sellaista ihme kansallista alemmuuskompleksia, koska siitä aina pitää jotenkin, kun sehän kaikki, ei kukaan niin bisnesmaailmassa niin tee juttua siitä, jos joku tekee tiedätkö, niin kuin yhteistyö, niin kuin sopimuksen ulkomaille. Eihän siinä ole mitään ihmeellistä, mutta jostain pitää varmaan rep, repiä juttuja meillä on hyvin sellainen spesiaali suku kaiken kaikkiaan. Meillä on tota, niin varsinkin Mutsin puolella, se on helvetin iso suku ja sitten se on myös sellainen tosi säännöllisesti yhteyttä pitävä suku. Ja se on pitkälti kiittäminen just meidän edesmennyttä mummoa eli isoäitiä, joka tuossa ihan tovi sitten siirtyy ajasta ikuisuuteen. ja tota, ja, ja. Ja ei pelkästään meidän mummu, siis meidän mummo on tosiaan ollut aika monella tekemällä musavideolla mukana ja, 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 ja tota, meidän serkut on ollut tosi monella musavideolla. siellä on aina, jos on tarvinnut jotain jeesiä, niin sieltä on ihmisiä tullut auttaa. Ja muun muassa meidän serkkujen vanhin poika on ollut oma bändi Phoenix, jolla on tällainen oma bändi kuin Passa, Pasa. niin oli tältä tota, meidän nyt uusimman Angel Icein, niin kuin tavallaan miespääosa, siinä on niin kuin pariskunta. Niin se tuntuu jotenkin hauskalta itselle aina, että et, et on messissä tota, tota, niin suku. Meillä on tosi jännä ja makea suku. Olen Kyllä tässä pitäisi pari levyä saada viiden vuoden sisään, siis vielä. Et seuraavaan levyyn ei saa mennä kolme vuotta. Saa mennä ehkä maksimissa kaksi, puolitoista kiva. Ja mm. sitten niin silleen, pari levyä ja yritetään saada sitä juttua silleen, niin mikä nyt tuntuu, että on lämpenemässä, niin pidetty, pidettyy hyvää tekemisen tahtia yllä. Että. Kyllä tässä on varmaan niin kuin ennen kaikkea niin kuin, aika työn työntäyteinen viisi vuotta tulossa. Kyllä.